Moro, mä oon Tumi. Tervetuloa uudelle videolle. Heippa. Noin, sit me mennään. Yeah. Wanna bang? Yes, kuulkaas hyvät katsojat, me ollaan Hiiskassa tänään. Meillä on frisbeegolf-kisat. Tänään pientä pätkää siitä, että mitenkä mä valmistaudun kisakierrokseen. Nyt ollaan aamulla syöty aamupalat sun muut. Mut mä en oo syönyt esimerkiksi niinku kunnon ruokaa tänään, koska mun kierros alkaa nyt yhden aikaa. Niin mä en haluu lähteä täyellä mahalla kierrokselle, joten mä yleensä teen sillä, että mä niinku syön sillä runsaan välipalan tässä ennen kierrosta ja sit vasta ruokaa kessin jälkeen, niin sillain saa niinkö, ettei oo liian täys olo. Kannattaa pitää mielessä se, että jos sulla on maha liian täynnä, niin se on vähän raskasta heittää. Yleensä mä saavun radalle sillain noin tunti ennen kisakierrosta. Nyt ei ehkä edes tuntia. 40-50 minuuttia on aika hyvä semmonen lämpöaika mulle. Mä ensin auun vähän paikkoja venyttelemällä, jotain harjoitteita tekemällä, sen jälkeen vähän puttaillaan. Sit heitetään muutama heitto. Yleensä mä heittelen tillain verkkoon tai jollain kentällä, et saa niinkö heiton lämpöiseksi. Ja sit vielä loppuun puttia ja sit ollaankin valmiina lähteä kiessille, et ei sen kummempaa. Semmosta. Lämpöskin aina niinkö silloin kun heittelee, niin aina hitaasta nopeampaa. Ensin heitetään hiljaa ja sit vähän nopeampaa. Ja lämpössä mä en tykkää ottaa liian montaa semmoista tosi lujaa heittoa. Et kyllä ne sitten siellä heitteessä ne toimii. Totta kai ne toimii. Noi. Nyt siinä oli muutamat lämpöheitot. Sitten vaan tuota puttigreenille. Muutama siinä hyvä putti ja fiilistelemään sinne radan alkupäähän. Ja ei siinä, pidetään hyvä fiilis. Aina kun teette roskaa, niin viekää ne roskiksi. Onko se päällä? Lämpö tehty, muutama minuutti enää kierrokseen. Kaikista tärkeintä lämpöaikana on kuitenkin se, että sun on koko ajan hauska ja hyvä fiilis. Jos sulle tulee lämpöaikana ja on niinku huono fiilis kierroksesta, niin se on ihan GG:tä chattia oikeastaan. Pelkut pystyssä ja hymyilen kisa. Ei muuta. Nyt lähdetään. Saatte jotain kuvia tästä. Kiitos. Yes, moro. Ensimmäinen kierros pelattu. 3 alle. Ei ihan päästy siihen tulokseen, mihin haettiin, mutta ei siihen aina päästä. Siihen ei aina päästä ja me lähdetään uudella fiiliksellä sitten huomiseen koitokseen ja yritetään tietysti pelata huomenna paremmin. Se olisi niinku tavoitte. Siellä ehkä joku 6-7 tuun ole ekan kierroksen jälkeen. Mennään sille. Tänään sitten lepoo vähän. Mitähän mä teen tänään? Mä varmaan istun vähän tietokoneella ja fiilistelen. Ja sitä dataa. No niin, kisat olisi kisattu tältä viikon lopulta. Kisat ei nyt mennyt ihan niin putkeen kuin oltaisiin voitu kuvitella, mutta ei se mitään, ei ne aina kato suju. Aina ei mene niin hyvin. Mutta ei se. Sitten lähdetään vaan nyt valmistautumaan seuraavaan viikonloppuun, eli Tampereen Pro Tourille. Siellä yritetään sitten tehdä huipputulos. Mutta asiasta seuraavaa. Mä sain justiin äsken puhelimeen viestiä. Mulle on tullut postipaketti. Tää on ihan mieletön juttu. Mä siis mä näytän. Mä en kerro. Mä näytän kohta. Näette kohta video. Yes. Mä siis menin ostamaan longboardin. Oon tää nyt leija oikein. Ihan mieletön pehe. Täällä vaan päästellä keskellä kaupunkia. Mä en oo ikinä aina mennyt longkarille ja taas menen.
ihan mielettömän hienoa. Siis tää rullaa niin hyvin. Katsotaan, jos mä saisin jotain hienoja pätkiä tässä. Ehkä Illeman. Noin menee. Sellainen video oli tällä kertaa. Vähän tämmönen rennompi taas. Hyvää meininkiä kisailuu. Kiitoksia, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Käy kommentoimassa tonne jotain, että oot sä koskaan mennyt tämmösen longboardilla. Tää on ihan mielettömän hauska katsoa, jos koittaa. Mut hei, kiitoksia. Nähdään seuraavat videot. Tuolla mun kuvaa. Moi moi!